Terve taas ja tervetuloa takaisin Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Vuorossa on juhannuskalenterimme viides haaste ja homman nimi on Etsi nappi. Ja tämän pitäisi olla mahdoton, koska tarkalleen sanottuna on homman nimi mahdottoman vaikea Etsi nappi -tehtävä. Lähdetään katsoa, että onko tuo mahdoton tai sitten ei. Ja voi, että tänään on vaikea tehtävä. Kuulkaas nyt. No, nyt on kyllä tosi vaikea. Että missäköhän se nappi on? Huomaatteko te? Mä oon nyt kyllä ihan jumissa. Mitä? Ai, että se on siellä. Voi vitsi! Kattokaa, se on tuolla! Se on tuolla! Minähän sanoin heti alussa, että nyt on helppo homma. Joo! No, paina nappia! Ja hei, me saatiin täältä härskijuusto. Härskijuusto? No nyt kuulostaa maistuvalta. Joo. Mennään ja asetetaan tuo härskijuusto omalle paikalle. Joo. Muuten, osaako joku sanoa, miksi täällä haisee viemäriltä? Ai että ei. Asia selvä. Mutta. Asetetaan tuo härski juusto omalle paikalle. Haaste on suoritettu. Juhannus on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta kuin näkemiin.